toi on joku pahis. No mutta oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan uutta videota. 7 vuotta sitten markkinoille astui PlayStation 4-niminen laite, ja nyt 2020 on aika siirtyä tulevaisuuteen, nimittäin PlayStation Suomi lähetti mulle tämmösen paketin, ja en oo tosiaan tätä avannut vielä, mutta mä ainakin oletan, että täällä on PlayStation 5. Please. Jondi, katso taas. Hop! Ja vielä oikein päin. Tarkin jälkeen. Tässähän on. Tuote on tosiaan saatu, koska tätä ei ole vielä edes myynnissä. Play has no limits. Oi vitsi, toi on tämmönen hologrammi. Näet sä? Joo. Amazeballs. Okei, tää ei ollut varmaan se juttu, minkä takia ihmiset on tullut katsoa tätä videota. Tässä videossa on tarkoitus käydä läpi, että mitä tässä laatikossa oikein on. Ja testataan myös, että miten tää laite oikein pelittää. Kerit, koska täältä otetaan pelejä. Säästetään toi hologrammi. Iso paketti on kyllä kyseessä. Mitäs täällä oikein lukee? 8K-tuki, 4K-pyörii 120fps, salaman nopea, räätälöity prosessori ja IO-integroitu SSD-asema asettava... Se on kyllä kiva, että konsolit ei ole niin kuin älypuhelimet, että niitä tulee puolen vuoden välein uusia. Et sit kun tulee vaikka uusi pleikka, niin se on sit oikeesti niinku... Wow. Please, älä ole Styroxia. Please! Oh, oi vitsi, tästä kyllä tulee pisteet. Se on tämmöisessä pahvissa. Tää ei oo varmaan oikea tapa nostaa tätä. Mä en halua mokaa tässä samalla tavalla kuin se joku pikkupoika, joka osti iPhonein ensimmäisenä ja tiputti sen heti. All right, we're doing the reveal, then chat. Ja nyt kohtaan hänet ensimmäisen kerran. Okei. Oikeesti on aika iso vempele. Tekis mieli melkein ottaa toi toinen vanha PlayStation tähän viereen. Voi älä kaada. Tässä meillä on vieressä PS4 Slim. Huomattavasti pienempi ja ohuempi. Voi pojat, mihinkään kaikkea tää pystyy sitten. Mitäs tässä oikein löytyy? Takana löytyy HDMI, LAN ja sitten pari USB-johtopaikkaa. Etupuolelta löytyy kans USB ja sitten myös tämmönen pienempi USB-C. Sitten löytyy 2 näppäintä, käynnistys ja CD-aseman avaus. Tästä PS5:stä on myös myynnissä digitaalinen versio, missä ei oo CD-asemaa, eli siis rip kaikki CD-levyt. Katsotaan vielä, mitä täällä accessory-pakkauksessa on. Tässä meillä on uusi ohjain. Ohjain vaikka siihen. Sitten löytyy latausjohto. HDMI-piuha. Ja tämä tässä on semmonen juttu, mikä pitää tän pleikan sitten tasaisena, koska kun tää on kyljeltee, tää lähtee keikkumaan. Mitäköhän tää laittaa kiinni? Ei noin. Ja sitten hirveesti ohjekirjoja, mutta kuka niitä tarvii? Vitsi kun ei lennä. Näin mä kestää heittelyn tää ohjaari. No mutta, iskä tää pleikkari kiinni ja katsotaan, että miten se oikein toimii. Ensimmäinen käynnistys. Wow. Vähän samalla kuin pleikka ykkösessä. Ja hyvät katsojat, nyt ollaan päästy PlayStation 5 sisään. Ensimmäisenä tässä näkyy PlayStation Store. Mä latasin tommosen Share Factoryn, tai se on vielä lataamassa. Ilmeisesti tässä PlayStation 5 pystyy jollain tavalla editoida videoita, mitä se kuvaa täällä. PlayStation Plussa löytyy siinä, ja sitten PlayStation Now. Tää on kyllä harvinaisen siisti juttu. Niille, jotka ei tiedä, mikä on PlayStation Now, se on käytännössä sitä, että sä striimaat pelejä sun pleikalle. Vähän niin kuin sä katsoisit Netflixistä leffoja, niin sun ei tarvi lataa niitä leffoja, vaan sä pystyt striimaan ne vaan suoraan. Niin tää on vähän niin kuin sama homma, mutta peleillä. Sitten tuolta ylhäältä löytyy vielä mediasisältöä, että voi katsoa Disney Plussaa tai Netflixiä tai Prime Video niin edespäin. Twitchkin on nämä suoraan täällä. Sitten kun painaa tätä PlayStation-näppäintä, aukeaa tonne alle viralliset uutiset ja alhaalta löytyy valikko kaikista näistä asioista, mitä normaalistikin Pleikka 4:lla löytyi, mutta ne tuli vähän eri tavalla. Aika paljon on muutettu tätä itse käyttöjärjestelmää. Kauppavalikosta totta kai löytyy Pleikka 4:n pelejä,
Oi vitsi toi Cyberpunk 2077. Se on varmaan pitkästä aikaa semmonen peli, mitä mä tuun ite niin oikeesti pelaamaan. Mennään sitten pelaamaan tätä Astro Playroomia, joka on valmiiksi ladattuna tähän konsoliin. Ja tää peli on nimenomaan tehty Pleikka Vitoselle, että tän ohjaimen kaikki ominaisuudet pitäisi tulla esiin, kun tätä pelaa. Tää värisee hassusti. Mitäs toi rekordaaminen? Otetaan kuvakaappaus. Yes. Siit tuli hieno. Oho! Nää takanäppäimet ottaa vähän niinku vastaan. Kokeilepa. Oho. Kosketusalue. Sekin värisee. Rowney back. Ja tossa on mikrofoni. Moi. Moi. Okei, varmaan pitää. Kuinka paljon pitää puhaltaa? Mulla ei ollut mikrofoni päällä. Tosta pystyy myös käynnistämään videokuvan tallentamisen. Aika helppoa, kaksi klikkausta vaan ja pystyy alkaa kuvaa pelaamista. Huomattavasti helpompaa kuin tämä, mitä mä oon tässä asentanut. Kill them all! Koko perheen peli. Väkivalta. Kyllä se aina naurattaa. Hei, näitä kun hakkaa, niin oikeasti saa jotain. Mitäs tuolla? Tämmönen kolikkopeli. Mitäs tässä pitää tehdä? Uusi artefakti! Jee! Niin, mitähän tässä nyt oikein voisi sanoa tästä pelikokemuksesta. On tää ohjain ihan erilainen. Nää takanäppäimet, just ne otti hirveästi vastaan, nyt nää jota. Et selvästi riippuu vähän mitä peliä sä pelaat ja mitä siinä pelissä tapahtuu. Ja pahoittelut pienestä aikahypystä, nimittäin pari tuntia sen jälkeen kun mä olin kuvannut tämän videon, PlayStation lähetti mulle vielä Spider-Man Miles Morales -pelin, joka on niinku tehty Pleikka Vitoselle ja tää on ihan niinku Spider-Man peli. Että vedetään tähän loppuun vielä pikku let's play. Valitse vaikeusaste, ystävällinen naapurusto, hämmästyttävä, ällistyttävä. Miks tää on suomeksi? Jodi! Tää siis on joku junior Spider-Man. Ei hetkinen, mun pitää pelaa! Okei. Pidä L kohti seinää ja pidä sitten R2 painettuna. Ai niin, Spider-Man osaa josta seiniä pitkin tolleen. Tännekö mun piti tulla? Joo. Toinen Spider-Man! Siis tätä on tosi vaikea kuvailla, mutta tää ohjain tärisee aivan eri tavalla kuin se aikaisempi. Alkaa kädet ihan hikoilee, kun heittäytyy tähän peliin niin paljon. Mitä siellä sisällä on? Voi ei. Toi on joku pahis. Väistä sivulle, paina ympyrä. Okei, ympyrästä hyppii. Neljästä lyö. R1 ampuu seittiin. Ja neljästä potkii. Älä nyt ota selfieä, kun siellä hirviö hyökkää sun kimppuun. Pikkasen tilanne tajua, hei. Sit mennään. Meidän pitää jahtaa tota monsteria. Ui, väistä! Au, ai. Jaha, nyt mä otan kyydissä. Ihmiset, väistäkää. Mä tuun täältä läpi. Tämmösen monsterin kanssa. Parobalba! Minne tää tyyppi edes juoksee? Ei, se juoksee tuota tynnyriä päin. Kohta räjähtää. Ei varmaan sattunut hirveesti. Ei! Tälläkö tää peli alkaa, että toinen Spider-Man kuolee? Sarvikuono robotti! Mikä sun ongelma on? Tää on kyllä oudoin pahis koskaan. Ei hätää, Spider-Man. Mä hoidan se. Pitäis mun panna jotain? Painetaan X-ää. Noin! Siitä sai. Kumpa mä oon sitten nyt aikaisemmin? Ennen kuin se tuhos puolet New Yorkista. Okei, nyt on eeppinen fightti. Ei pitsi toi lyö lujaa. Mut mä lyön lujempaa. Noin, siitä. Toi ei varmaan tuntu siellä missään. Oi.
Noin, siitä sai. Nyt on pakko väistää. Ja sit lyönti. Nytkö riitti? Nytkö riitti? Ei riittänyt. Okei. Okay. Ja nyt te sit tuutte paikan päälle. Kun täällä on kaikki jo hoidettu. Nyt mä taidan päästä vapaasti täällä liikkumaan. Noni, sit mennään. Moro! Mitä menee? Joo, mä oon Spider-Man. Hauska tutustua. Haluatko nähdä tempu? Noin. Vähänkö siistii? Mä ratsastan autolla. Moro! Aika hassua, että tässä pelissä näkee tonne talojen sisälle. Tässä on varmaan hirveästi kaikki easter eggei. Kukku! Hö, siellä ei ole ketään. Käydään hyppään vielä korkeammalta katolta. Se on aina pakko tehdä. Mikähän on korkein? Toi on korkein. Tonne on pakko päästä. Oho, kylläpä tässä Spider-Man hengästyy. Jes! Mä pääsin sinne. Okei, vähänkö siistii. Ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin päättyy PlayStation 5 unboxing-video. Kommentoikaa tonne alas, että ootteko hankkimassa PlayStation 5 vai ette. Ja kommentoikaa myös, jos on jotain pelejä, mitä te otatte tälle konsolille. Tää video oli tässä näin. Painakaa peukkua, jos haluatte lisää unboxing-videoita. Mun nimi on Roni, me nähdään seuraavassa videossa. Se on hyppy! Ja ei lähdäkään. No niin.